Peruskoulu lähenee loppuaan ja nyt pitäisi tietää, että miksi sitä rupeaisi isona. Ei aivan helppo päätös. Vaan eipä hätää. Loimaan ammatti- ja aikuisopisto järjestää ammatilliseen peruskoulutukseen ohjaavaa ja valmistavaa koulutusta. Täällä ei pusereta oppilasta valmiin muotin läpi, vaan Ammattistartin opiskelusuunnitelman lähtökohtana on sinun henkilökohtaiset valmiutesi ja tavoitteesi. Koulutuksen aikana annetaan mahdollisimman todenmukainen kuva työelämästä ja ammateista. Pääset konkreettisesti tutustumaan Loimaan ammatti- ja aikuisopiston eri koulutusvaihtoehtoihin. Ja tuolla on 2 pitkää seinää, valmiit lyötyä ulkopuolella Koulutuksen aikana opetellaan myös aivan tavallisia arkielämän asioita ja vahvistetaan vuorovaikutustaitoja tulevaa opiskelu- ja työelämää varten.